menneisyyden kortiksi tänään nousi tämmönen kortti. Taas voi hetken hiljaisuudessa antaa aikaa sille yhdistymiselle, joka tapahtuu siellä omassa sydämessä, ja kortin merkitys aukenee ehkä tässä hetkessä sun henkilökohtaisessa elämässä. Tai sitten voidaan vaan antautua tälle virralle, tälle feminiiniselle ja Jumalattaren energialle, joka sitten virtaa sieltä ehkä monellekin tutusta egyptiläisestä perinteestä. Mä voin vielä tuoda oman yhdistymisen kautta tähän Hathoriin vähän lisäselvennystä. Eli tämä tosiaan nousi tuohon menneeseen aikaan, eli siihen, joka me oltaisiin jo tietyllä lailla taaplattu ja josta oltaisiin sitten opittu. Eli Hathor kuvastaa hyvin feminiinistä energiaa. Ja joskus se saattaa olla, että se feminiininen puoli on ollut elämässä vähän heikoilla. Tietyllä lailla ei olla muistettu antaa sen feminiinisen energian virrata omassa elämässä. Ja tämän kortin keskeinen teema on se kysymys, jonka sä voit kysyä nyt itseltäsi, että ootko sä sallinut itses vastaanottaa. Anna tämän energian laskeutua nyt syvälle sinne sielumuistiin. Anna itsesi yhdistyä tähän Hathorin ihanaan energiaan ja tunnustele sitä ja kysy itseltäsi vielä vaikka uudelleen, että ootko sä sallinut itses vastaanottaa, eli olla feminiininen. Tämä vastaanottamisen kyky on itse asiassa tosi merkityksellinen ja tärkeä asia ihmisen elämässä. Eli se tulee lisäämään sun omaa intuitiota ja energiaa ja myös kykyä antaa muille. Ja tämä kortti saattaa sisältää myös semmoisen niin kuin äidillisen puolen, eli sä saatat ehkä olla kokenut, että sun sisältä kumpuaa semmoinen niin kuin halu auttaa ja olla tukena apua tarvitseville ihmisille. Ja edelleenkin tämä kortti niin kun muistuttaa, että se feminiini energia helposti tukkeutuu, jos sä koet syyllisyyden tunnetta. Eli annetaan tän nyt olla samalla tämmöinen pieni feminiini energian hoito tässä. Virtautetaan tätä pyhää feminiini energiaa ja annetaan niiden syyllisyyden tukosten nyt samassa puhdistua ja sulaa sieltä oman sydämen tasolta. Eli sä et oikeastaan voi muuttaa sitä tunnetta, mitä sä sisälläsi koet ja tunnet tällä hetkellä. Ja se syyllisyys saattaa tuntua siellä tosi syvällä siellä tunnetasolla kehossa, eri ikärakenteissa, sielumuistissa, niin annetaan nyt kaiken syyllisyyden tässä hetkessä sulaa pois, jotta me uskallettaisiin ja voitaisiin taas antaa sen feminiini-energian meissä virrata täydesti, jotta se sitten virratessaan puhtaasti niin myös avaa meitä ja syyllisyyttä siitä, että me oltaisiin sen arvoisia, että me voitaisiin ottaa vastaan. Ja pidetään kiitollisena aina mielessä, että kaikki lahja, jota me saadaan, pysytään vilpittömin sydämin ja otetaan vastaan se
avoimin kiitollisin mieli, niin se lisää tämän energian virtausta meissä. Tämän kortin vaihtoehtoisia yleisiä teemoja saattaa olla myös se, että me muistettaisiin olla myös hiljaisuudessa, sellaisessa feminiinisessä vastaanottavassa kentässä ja kuunnella. Usein se, että me kuunnellaan eri tilanteita, ihmisiä ja ollaan avoimia sille, niin opettaa meitä usein paljon enemmän kuin se, että me pyritään jatkuvasti olla maskuliinisessa hallitsevassa roolissa tai ottaa suuri rooli aina joka tilanteessa ja hetkessä. Sellainen hiljainen feminiininen mahdollisuus on suotu oppimiselle sitten niin kuin kuunnella ja olla siinä syvässä hiljaisuuden tilassa, oppimisen tilassa. Ja tämä kortti myös muistuttaa, että ei ole niin kuin heikkoutta muistaa pyytää apua. Eli sisäisesti, jos tuntee olevansa liian vahva tai sillä lailla liian vahva, ettei koskaan muista pyytää apua tilanteeseen, niin Hathor auttaa siinä, että se avun pyytäminen on usein myös hyvin tärkeä ja merkittävä asia siinä omassa elämässä, ettei kaikkea voi niin kuin tavallaan yksi ihminen ei pysty kaikkea tekemään, vaan joskus on niin kuin hyvä ymmärtää pyytää omassa elämässä apua ja jakaa sitä vastuuta sitten eri elämän alueilla. Ja Hathor vielä niin kuin muistuttaa, että meidän on hyvä muistaa omassa elämässämme, että me olemme oppimisympyröissä. Eli voidaan ajatella, että me kehitytään eri kokemustasoilla, kun meidän tietoisuutemme syvenee. Ne saatetaan siirtyä, ne saattaa olla semmoisia, jos on omakohtaista kokemusta tai miten itse kokee tällä hetkellä elämää, minkälaista se on se elämän oivallus ja miten sua on tuotu tähän asti elämässä, minkälaisten oppimiskokemusten kautta, niin on saattanut sellainen ymmärrys, oivallus avautua, että me ollaan sellaisissa tietoisuuden kentissä, jossa meillä on mahdollisuus oppia asioita eri näkökulmista, eri tavoin, eri värähtelytaajuuksilla, niin sellainen avoin, hyvä mieli auttaa meitä edelleenkin oppimaan ja niin kuin kokoamaan sitä meidän omaa sielun viisautta sitten edelleenkin tässä elämässä. Hathor on tämmöinen, niin kuin usein me saatetaan saada, kun me pysähdytään tämän kortin teemaan, niin me saatetaan tästä kuvasta saada se ensimmäinen punainen lanka, joten mä vielä tuon tämän kortin tähän ihan eteen, jotta voi sitä omaa intuitiota käyttää siinä apuna ja katsoa sieltä, että mitä lähtee siellä omassa sisäisessä hiljaisuuden tilassa tästä kortista nousemaan. Hathorilla on lehmän sarvet. Ne on pyhät sarvet ja Egyptissä ne symbolisoi maidon antoa ja äidillisyyttä. Eli tämä on hyvin feminiininen ja äidillinen, parantava, hoivaa antava kortti. Ja tämmöinen kultainen rakkaus saattaa tuntua sitten tämän kortin myötä syvällä siellä jossain mielen sopukoissa. Me annetaan tämänkin kortin energian ja sanoman nyt laskeutua meidän sisäisyyteen ja sitten voi lausua hiljaa mielessä kiitoksen sille
omalle henkilökohtaiselle yhteydelle siihen Hathorin energiaan. Tämä Egyptin muinainen sivilisaatio ja sen suoma viisaus kautta aikojen ihmiselle on ollut hyvin merkittävää. Ja me voidaan edelleenkin tuntea sitä yhteyttä sitten siellä meidän sisäisyydessä ja siellä meidän luovuuden kentässä. Vaikka me eletään tietyllä lailla pintapuolisin sellaisessa kaoottisessa maailmassa, se saattaa meidän sillä osalla, joka ei koe ja tunne yhteyttä siihen niin kuin kaiken luovaan universumin ja tavallaan siellä taustalla vaikuttavaan niin kuin Jumalan tietoisuuteen, niin me saatetaan ajatella, että elämä on tosi kaoottista ja hallitsematonta, kun meillä ei ehkä vielä ole sitä luottamusta siihen niin kuin elämän kantavaan voimaan. Eli tämä Kali tavallaan haluaa auttaa meitä ymmärtämään sen, että kaiken takana on kuitenkin olemassa jumalallinen järjestys. Vaikkei me sitä aina nähtäisi, niin me voidaan silti luottaa siihen, että tämän kaiken takana on sellainen suunnitelma, jossa monesti niin kuin monet pienetkin asiat saattaa olla hyvin suunniteltuja siellä meidän matkareittiä varten. Ja mitä enemmän me sitten yhdistytään siihen omaan todelliseen itseen, niin sitä enemmän me niin kuin aletaan olla vapaita olemaan siinä luomisen flowssa. Ja Kali on usein semmoinen kortti, joka antaa meidän niin kuin ymmärtää, että muutos on tulossa. Älä pelkää. Eli se muutos saattaa ravistella todella paljon, sillä silloin se vanha niin kuin on menettämässä merkitystään. Ja silloin kun me tehdään uudelle tilaa, niin meidän vanha jo eletty elämä, niin se täytyy tavallaan saattaa loppuun ja käsitellä valmiiksi, jotta me voidaan se Kali ravisuttelee meitä, jotta me ymmärretään, päästään irti menneestä ja yhdistyä siihen uuteen, joka usein on osa sitä meidän elämän todellista jumalallista suunnitelmaa. Tämä Kali on vähän niin kuin semmoinen äiti, Jumalatar, joka haluaa työntää meitä meidän mukavuusalueelta eteenpäin, koska se näkee sen kehitysmahdollisuuden ja sen meidän todellisen potentiaan. Eli jos me pysytellään turvallisesti tosi kauan samoissa tehtävissä, samoissa asioissa, niin se ei lopulta palvele meitä, eikä meidän kasvua, eikä meidän todellista elämänsuunnitelmaa. Ja elämä itse asiassa synnyttää meissä koko ajan alati jotakin uutta. Eli se on niin kuin, elämä on tietyllä lailla semmoista niin kuin jatkuvaa uudelleen syntymää ja vanhan kuolemaa. Ja tämä Kali haluaa meitä niin kuin auttaa sen ymmärtämisessä, että se elämän liike on perusolemukseltaan muutosta. Ja siihen liikkeeseen luottaminen auttaa meitä niin kuin siirtymään sitten elämän mukana sellaisiin tilanteisiin, asioihin ja tehtäviin, jotka saattaakin sit oikeasti olla meidän korkeimmaksi parhaaksi, vaikka me kuin ensin niitä pelättäisiin ja vaikka me kuin ajateltaisiin, että ne on pelottavia ja jopa niin kuin vaikeita ja pahojakin asioita, mutta usein se elämän takana oleva luova voima on tietoinen siitä niistä meidän kasvun haasteista siinä meidän elämässä. Eli tämä kortti tuli nykyhetkeen meille. Jos tämä puhuttelee, tämä Kalin energia, niin siitä voi ehkä nyt vielä hetken ottaa sen, jota se energiavirta siihen omaan sydämeen tällä hetkellä niin kuin tuo. Ja kirjoittaa se vaikka intuitio tai sisäinen ymmärrys, oivallus ylös. Annetaan tämän energian vielä hetki viipyillä siinä omassa sisäisyydessä sitten.
vielä me tarkastelemme tulevaa energiaa. Rautetaan hiukan sitä verhoa siellä oppimisympäristössä ja ilotaan siitä johdatuksesta, jota me sitten saadaan, kun me katsotaan sitten hiukan eteenpäin. Ja täältä tulikin aivan ihana kortti. Eli sieltä tuli Maria Magdalena ja Unconditional Love. Ja voi taas tämän kortin energian tuoda hetkeksi siihen omaan sisäisyyteen ja oman sydämen pyhään tilaan. Tämä kortti ensisijaisesti muistuttaa sen merkityksestä, kuinka tärkeää on opetella ensin rakastamaan itseään. Sitten muita ja lopulta kaikkia tilanteita, joita me tullaan elämässä kohtaamaan. Kuulostaa aika vaikealta tehtävältä, mutta tässä kortissa me nähdään jo sen energian värähtelytaajuuden potentiaa ja mahdollisuus kehittyä sille rakkauden tasolle, jota tämä Maria Magdalena tässä kortissa edustaa. Tämä on hyvin pyhä sanoma ja hyvin rakkaudellinen energia virtaa. Me voidaan vielä itse asiassa yhdistyä nyt tämän kortin kautta Kristusenergiaan. Meidän pyhä tarkoituksemme on kasvaa ihmisyydessä ja rakkaudessa sille tasolle, jotta me yhdistytään pyhään Kristusenergiaan, joka on se värähtelytaajuus, joka meidän kaikkien syvässä sydämessä ja sisimmässä tuo rauhan ja rakkauden ja turvan. Ja Maria Magdalena rohkaisee tällä kortilla kaikkia niin kuin avautumaan sille tietoisuudelle, ottamaan askelia yhdistymällä siihen omaan sisäiseen pyhään jumalalliseen alkuperään, jota me kaikki ollaan pohjimmiltamme. Maria Magdalena tuo tässä kortissaan sanoman, että se ei enää tunnu hyvälle vajota alemmille ihmisyyden tasoille, kun elää todeksi ja ilmentää tätä tavallaan pyhää jumalallista rakkaudellista energiavirtaa. Ja kuten moni muukin täällä ihmisten maailmassa, niin tämä Maria Magdalena historiallisena olemuksena, olentona on saattanut kokea paljon väärinymmärrystä. Eli hänet on ymmärretty alemmalla värähtelytaajuudella monesti väärin, koska me jokainen näemme ja oivallamme elämää sen oman sisäisyyden kautta. Kuitenkin tässä on myös semmoinen armon energia ja anteeksianto tosi vahvasti mukana tässä. Meidän ei tarvitse hipoa täydellisyyttä, täydellistä rakkauden tilaa, vaan se anteeksianto on tosi tärkeä tämän kortin sanoma myös. Eli myös se, että sitten kun me tunnetaan ja koetaan niitä ihmisyyden syviä tunteita, niin meidän on hyvä kuitenkin keskittää sitä sydäntä ja mieltä hyviin asioihin, joita jokaisesta ihmisestä ja ennen kaikkea meistä itsestä löytyy. Eli jokaisessa on ainakin yhtä paljon ja enemmänkin niitä hyviä puolia kuin sitten niitä alhaisia tunteita, alempaa osaa meitä itseään, eläimellisiäkin vaistovaraisia kokemuksia, joita me jokainen täällä
ihmiselämässä kahlatessamme varmasti koemme ja pyrimme vilpittömästi niistä sitten puhdistumaan, vapautumaan ja päästämään irti kukin parhaan tahtomme mukaisesti. Muita tämän Maria Magdalenan tuoman energian ja kortin keskeisiä ajatuksia voisi olla, että ei ole hyväksi ihmiselle kovasti välittää siitä, mitä muut ihmiset ajattelevat tai sanovat. Tämä on tosi tärkeää sille oman elämän arvostamiselle ja oman itsen rakastamiselle, jotta me pysyttäisiin siinä linjassa siinä omassa elämässämme ja palvelisimme ja eläisimme niin kuin tavallaan mahdollisimman paljon yhteyttä tuntien siihen tietysti omaan ihmisyyteen, mutta myös niihin omiin sielun tehtäviin ja pysyttäisiin linjassa siinä sitten paremmin, kun ei annettaisi niin paljon muiden ihmisten vaikuttaa siihen omaan elämään. Ja se anteeksianto on hyvin parantavaa, eli annetaan niin kuin eri tilanteiden parantua sillä anteeksiannolla. Se on hyvin korkeavärähteinen energia ja värähtelytaajuus ja voidaan hetki vaikka antaa tämän energian nyt tässä tehdä ihmeitä tai ainakin auttaa meitä eteenpäin näiden asioiden läpiviemiseen kukin siellä omalla henkisellä polulla, sisäisen kasvun polulla. Annetaan Maria Magdalenan nyt auttaa meitä tällä värähtelytaajuudella ja pyydetään edelleenkin se Kristusvalo siellä omassa sydämessä sitten olemaan ja avaamaan sitä reittiä sinne puhtaaseen myötätuntoon, rakkauteen, jota Maria Magdalena edustaa. Tämän kortin tunnusenergialla varmasti moni niin kuin tiedostaa ja tunnustaa, niin on merkittävä rooli siellä niin kuin, kristinuskon sanomassa ja Kristuksen elämässä. Eli Maria Magdalenaa pidetään hyvin merkittävänä ja tärkeänä henkilönä siellä sitten. Hän muun muassa kerrotaan hänen niin kuin, kokeneen sen ylösnousun jälkeen sitten niitä ensimmäisiä tunnusmerkkejä ja yhteyttä siihen Jeesuksen yhteyteen ilmestymiseen sitten, ja hänellä oli hyvin merkittävä rooli muutenkin siellä sitten Jeesuksen aikana. Pyydetään vielä, että tämä energia sitten avautuu kullekin hyvin henkilökohtaisella tasolla siellä oman sydämen sopukoissa, ja voidaan vielä pyytää yhdessä sellaista apua ja anteeksiantoa ja sydäntä avaavaa energiaa tähän hetkeen. Se uhri tulee itselle tosi vahvasti mieleen tässä, että se uhriutuminen sitten usein on aika lailla sellainen energia, mikä meidän on hyvä puhdistaa sitten siellä omassa menneisyydessä ja perimässä se uhrienergia, joka estää meitä sitten niin kuin elämästä sitä omaa meille tarkoitettua elämää. Monet stigmat ja semmoinen niin kuin pelko elää oman näköistä elämää saattaa myös olla monelle niin kuin tosi suuria esteitä, kun me halutaan olla ja sopeutua tähän yhteiskuntaan sitten, ja halutaan, että me
ollaan tietyllä lailla jonkin arvoisia, niin silloin meidän on hyvin vaikea sitten tuoda esiin sitä omaa meidän ainutlaatuista niin kuin energiaa, kun me pelätään jatkuvasti, ettei me niin kuin tavallaan olla niin kuin, ettei meitä hyväksytä ja me ei olla sellaisia kuin meidän oletetaan olevamme. Eli tämä on just tämän kortin keskeistä sanomaa, että tavallaan on hyvä niin kuin keskustella ihmisten kanssa niin kuin eri asioista, jotta se avaa niin kuin erilaisia näkökulmia ja voi tarkastella niin kuin siinä tietoisuuden valossa asioita ja ymmärtää, laajentaa omaa tietoisuutta, mutta jos sen antaa olevan niin kuin este sitten, ettei niin kuin antaa vaikuttaa liikaa niiden joko niin kuin omien sisäisten esteiden tai sitten ulkopuolisten ihmisten mielipiteiden ja yleisen asenneilmaston, niin silloin on hyvin vaikeaa niin kuin avautua todelliselle omalle itselle. Niin tämä kortti auttaa meitä siinä niin kuin vapautumaan ja avautumaan sille niin kuin omalle elämälle koko ajan vaan entistä puhtaammin. Ja se menneisyys siellä sitten alkaa pikkuhiljaa niin kuin menettämään otettaan. Ja me pystytään paremmin ja helpommin sitten siihen anteeksiantoon. Et mä uskon, että sitäkään ei me voida kauheasti niin kuin pakottaa, vaikka se on tosi hieno ja ihana korkeavärähteinen energia, niin ne alhaiset tunteet usein meissä on niin kuin totta. Ja meidän pitää saada niille tunteille oikeutus tietyllä lailla. Meidän pitää saada kokea se niin kuin menneisyyden jättämä jälki meille ja meillä on oikeus ihmisenä niihin tunteisiin täysin. Ja se vapaus on usein sellaista sitten prosessia, joka tapahtuu siellä tunteiden kokemisen kentällä ja sitten sieltä ehkä luonnostaan luonnollisessa oppimisen kokemuksessa niin kuin saadaan se, että me ollaan nyt saatu oikeutus tunteille, me ollaan saatu kokea ja oivaltaa ja sitten me ollaan valmiita kokemaan sitä anteeksiantoa ja rakkautta. Eli sitä anteeksiantoakaan ei voi ihmisyydessä pakottaa, vaan se on usein niin kuin paranemiskokemus ja oman prosessoinnin niin kuin kautta me saadaan hyväksyntää sille omalle itselle niin kuin kaikkinensa ja myös hyväksyntää sille, mitä me ensin itse ollaan koettu ja sitten sen jälkeen myös se niin kuin ymmärtämys lisääntyy niin kuin toisia ihmisiä kohtaan usein, kun me aletaan niin kuin oppimaan ja näkemään niin kuin itseämme ensin hyväksyttynä ja arvostettuna ihmisenä, yksilönä ja niin kuin nähdään, että meidän omalla elämällä on merkitys. Ja se kaikki, mikä me ollaan koettu, niin on saattanut viedä meitä sitten sellaisiin niin kuin erillisyyden kokemuksiin tässä elämässä. Mutta tämä on hyvin niin kuin toivoa antava kortti ja niin kuin rohkaiseva ja rakkaudellinen kortti siitä, että me voidaan niin kuin tunteita prosessoimalla ja pyytämällä sitä apua ja parannusta meidän menneisyyteen, niin me voidaan kuitenkin yhä enemmän niin kuin alkaa liikkua siellä rakkauden tasolla, joka sitten pystyy antamaan puhtaasti ja vilpittömästi anteeksi ja niin kuin, joka alkaa niin kuin yhdistämään tavallaan ihmisiä uudelleen siihen todelliseen olemukseen. Tämmöinen oli sitten tämän auringonkerran ensimmäisen energia yhdistymisen tai tämmöisen. Tällä kertaa otettiin nämä Jumalatar-kortit ja tehtiin vähän näiden energioiden kanssa sitten siellä sisäisyydessä
niin kuin töitä. Niin tää oli tää viimeinen kortti sitten tässä mä tuun uskoon, että tässä mä ylläpidän tätä luovuuden virtaa. Tämä aurinkonkehä on jo kauan sitten luotu tuolla energiatasolla. Mulla ei oikeastaan vaan ole ollut riittävästi aikaa ryhtyä hommiin tämän asian ja tehtävän kanssa. Ja nyt mä koin sitten tarpeelliseksi, että vihdoin mä avaan tämän kanavan. Ja täällä tulee sitten olemaan erilaisia omaa intuitiota avaavia harjoituksia ja mahdollisuuksia sitten yhdistyä yhdessä mun kanssa erilaisiin energiavirtauksiin. Saattaa olla, että tulee myös tuolta tavallaan sitten johdatuksena erilaisia teemoja tai asioita, mitä me voitaisiin sitten tässä auringonkehässä käydä läpi. Ja itsellä ainakin on niin kun oman polun myötä muodostunut sellainen ajatus, että tosi tärkeää on se sisäinen rauha ja se luottamus niihin omiin sisäisiin, sisäiseen oivalluskykyyn. Eli eniten tykkään työstää ja tehdä sitä mahdolliseksi, että jokaisella avautuu ennen kaikkea se oma kanava siihen omaan tietämisen lahjaan ja sydämellä kokemisen ja näkemisen kenttään. Ja tietysti näitä voi käyttää muun muassa näitä kortteja sitten sellaisen niin kuin oman itsen peilaamiseen ja niin kuin tavallaan yhdistymiseen sitten tällaisiin osittain niin kuin universaaleihinkin niin kuin arkkityyppeihin tai energioihin sitten, jotka auttaa niin kuin sitä omaa sisäisyyttä jalostumaan ja voi saada sieltä sitten erilaisia niin kuin aha-elämyksiä ja ennen kaikkea niin kuin iloa ja vapautta siihen, että on olemassa, meillä kaikilla on niin kuin olemassa tämmöinen mahdollisuus asettua tähän luovuuden virtaan ja kehittyä ja kasvaa ihmisenä ja vapautua ennen kaikkea niistä painolasteista sitten, jotta me voitaisiin olla yhä enemmän vaan niin kuin tässä hetkessä ja siinä elämän virrassa, jota toi Kalikin tuossa niin kuin voimallaan edusti, että luotettaisiin siihen, että itse asiassa elämän virta on jatkuvaa muutoksen virtaa ja mitä enemmän me ollaan vapaita ja mitä enemmän me yhdistytään siihen todelliseen elämän virtaan, niin sen enemmän me voidaan luottaa siihen, että kaikella täällä niin kuin on tarkoitus ja järjestys meidän elämässä lopulta, kun me aletaan luottaa siihen, että elämä johdattaa ja kannattelee meitä. Mut hei, nyt mä kiitän tästä aurinkonkehän ensimmäisestä luennasta ja nähdään kohta taas uudelleen. Moi!